Joo, tässä taas. No, hieman otsikkoja siitä, että lasten ylipaino on vähän ikävä, että viidennes suomalaisista lapsista on ylipainoisia. No se on mukavaa, kun lapsiluku on vaan pienentynyt ja syntyvyys laskenut merkittävästi. Nyt kaikilla lapsilla sitten on, no ainakin niillä on syötävä, tosi ravintoarvo ja muu vastaava, sillä ruoalla saattaa olla vähän huonossa kantimissa. No, sinänsä aika karu tilanne siinä vaiheessa, koska niin, no, perussairaudut, niin kuin kaikki tietää, kakkostyyppi diabetes, verenpaine ja korkea kolesteroli ja muita vastaavia. Että merkkiähän yleensä näistä on löytynyt jo lihavilla lapsilla, vaikka yleensä ne tulee aikuisuudessa. Samoin sosiaaliset ongelmat, niin kuin kiusaaminen ja muita vastaava. No, tietysti kyllä ne keksii, jos tarpeeksi lihavia on lapset kaikki, niin eiköhän siinä sitten vähän tasuttu tältä osuudelta. En suosittele tätä koettamasta, mutta kyllä ne keksii yleensä keinoa. Kato, kun ihmisen perusrakenne on siinä, että laumasta poikkeavat ajetaan aina pois sinne, että tämä pidetään ulkopuolella. No, minkä teet, voi ihmisyys. Mutta kumminkin. Ollaan tästä lasten lihavuudesta aika huolissaan. Rehellisesti sanottuna on se nyt aika hemmetin moni ongelma. Mutta tässä on niinku yksi tilanne, mikä on havaittu on suurin piirtein, että no, katsotaan, onko vanhemmat liian. Äiti, isä, muita vastaava. No, jos ne on, niin sitten voidaan vähän päätellä, että okei, tämä on sitten aika vakava juttu. Ja mä oikeasti mietin yhdessä vaiheessa, niitä on ollut tapauksia, että lapset on otettu aikuis vanhemmalta pois, kun se on käyttänyt niitä huonosti. Mutta edellisiä tapauksia oli siinä, kun ne voitti sille lapselle sen kasvisruokavalion, oliko sitä Ruotsissa vai missä maissa niitä oli pari tapausta. Eli ne teki sille kasvisruokavalion ja se ei saanut kaikkea ravintoaineita ja muita. Auringonvalolla ja halauksilla selvisi. No ei selvinnyt. No onneksi lääkärit sai sen pelastettua, yrittänyt tehdä suurin piirtein, että ne sai sen, ettei tule pysyviä vahinkoja siinä vaiheessa. Ja muistaakseni muutamia tapauksia on kai maailmalla ollut, että lapsi otettiin huostaan, koska vanhemmat, no, ne ruokki sitä väärin, oli tullut liikan lihaa, mutta ihan merkittävästi, niin lapsi päätettiin ottaa huostaan tässä vaiheessa. Ja onhan tämä nyt, aika, miettikää minkä, miten pahas tilanne on mennyt, että jos lapsi otetaan sen takia, että se ollaan syötetty ylipainoksi, miten pahasti tilanne on päässyt menemään. Joo, eli jotain tarvitsisi tehdä siinä. No, lapsista on vastuussa aikuinen. Ja jos sulla on lapsia, sun elämän tärkeimpiä töitä on varmistaa siinä, että se lapsi jossain määrin saa kasvata rauhassa, hyvissä olosuhteissa ja suurin piirtein aikuisikin asti mieletään ja ruumiltaan kohtalaisen hyvässä kunnossa. Niin kun tää on sun ainoa tehtävä, yksi tärkeimmistä. Ja useimmissa tässä nähtävästi aikuiset vähän kämmää niin kuin yleisesti. No, ihmiset on sinänsä ihmisiä. Mutta tämä on aika huolestuttava tilanne. Nykyään päivänä ei voi sanoa, että ei olisi tietoa saatavilla. Esimerkiksi kaikki tietää liika ruoka, tupakointi, alkoholi, kyllä muut vastaavat, olisi pikkusen vaarallisia, että kannattaisi vähentää niitä. Varsinkin ei kannattaisi lapsien tai lemmikkien lähelläkään niin silleen tehdä, että on tälleen hemmetin huonot elämäntavat ja muuta, se heijastuu vähän ikävästi. Ja tämähän on, no, suoraan sanottuna tullut ongelma. No, ehkä valtiolla ei ole vaan rahaa enää pelastaa sitä. Tai ehkä tässä on se, että ne on pelastanut ihmisen, niin ihmiset ei joudu oikeasti miettimään, mitä hemmettiin ne tekee. Mä odotan todella mielenkiinnolla, missä vaiheessa se tulee, kun hoivakodit jo nyt alkaa olla tilanne, kun ne lihavat vanhukset tulee sinne ja niistä, että niitä tarvitsisi huolehtia. Ja ihmekkää, että alkaa terveydenhoito olla vähän kireällä niiltäkin osin. Mutta kumminkin. Lapsen valtava ylipaino. Tässä niin kuin sanoit, että lapsen painosta ei pitäisi puhua, aikuisten ei pitäisi puhua silleen, että lapsi kuulee. Että sen ei pitäisi aina kantaa huolta omasta painosta. Niin, nimenomaan se on niiden vanhempien ongelma. Ja reisit sanottuna muutamia on joskus, kun on kävellyt, näkee vähän tukevan lapsen. Siinä vaiheessa rupeaa miettimään, että mitä hemmettiä ne vanhemmat oikein tekee. Toi on nimittäin niin kuin, pikkusen niin kuin, aikamoista laiminlyöntiä niin kuin ravintoon osalta, että mitä hemmettiä sä niille syötät. Että niistä on tullut tollaisia. Niin kuin, en nyt puhu sellaisia lievää tapauksia, se voi niin kuin mennä ohi, vaan se on sitä aika pahaa tilannetta. Niin jostain tapauksessa olen nähnyt, että lapsia niin kuin kärsii, että se ei oikein voi mennä muiden mukaan leikkiin, kun sitä syrjitään sinne. Ja voiko sitä syöttää? No, aikuisena, no, mä kohtalaisesti harrastan jotain liikuntalajia ja muuta, jos joku tukevampi ihminen tulee, niin kuin, no, purolajia ja muuta, no hyvä, että tulee, ainakin koittaa kuntoilla sinänsä, mutta yleensä, niin kuin, että onko me sellaisten ihmisten kanssa niin hirmuisesti tekemistä muuten. Siinä on tietynlainen, jokainen voi pohtia omalta puolelta, että minkälainen sellainen laumaan kuuluvistunne, että millä tavalla se liittyy niihin. Jos
on reilu ylipaino, niin no, siinä on tietty, että ei ole terve yksilö, ehkä pitäisi vähän etäisyyttä pitää. Jonkinlainen syvä koodattu, mikä ihmisiä on. Tietenkin, niin kuin kaikille sanoi, kannustan kaikkia lihavia ja muita, että koittakaa liikkua ja hoitaa ruokavaliokuntoa jossain määrin. Tai ainakin jättäkää se suklaa ja muu vasta yhdelle päivälle, eikä koko viikolle päivälle. Mutta kumminkin. Aikuiset on kämmännyt niin kuin ruoan osalta se lasten. Eli sen pitäisi parantaa oman perheen ja muun vastaava siitä ruokailutottamuksista ja muista. Jotenkin se elämäntapan muutos, niin kuin sanotaan, että pitäisi tehdä. Mutta en mä tiedä, onko tässä niin kuin hirmuisesti aikuisten osalta, että ne käyvät kovin vakavasti. Täällähän oli tämä hieno otsikko, että joku tunteman mies arvosteli jonkun painoa törkeästi ja perusteli tölvästä ja solvausta rehellisyydellä sinänsä. No, tästä on kauheasti juttua, että tämä nainen otti vähän itsensä siinä, mutta myöhemmin sitten kaikki pahoitteli tilannetta ja muuta vastaan, mutta no, tämä nainen jossain määrin kai on, no, mitä nyt katson tästä kuvasta, no, kohtalaisen hyvä kuntoinen sanoisi. Ylipaino ei välttämättä tarkoita. Kannattaa, jos haluat selvittää, onko toinen ylipaino tai liikaa, että mikä siinä on. Pistäkää se kuntotesti. Silloin selviää vähän tarkemmin, että missä tilanteessa on. Mutta kuvittelisin, että nykypäivänä pystyy aika selvittämään, onko ihminen ylipainoinen vai. Mutta se, että lapsista tulee ylipainoinen, kertoo, että vanhemmat, lähipiiri, suku ja muut vastaavat yleensä kämmännyt velvollisuutensa, mikä niillä on. Että nyt pitäisi hemmetti hoitaa asia kuntoon. Ei sun kannata, sä voit tärvellä omat elämässä, jos sä haluat niinku, myrkyttää itsestä, syödä itsestä hengiltä. Siitä vaan, ihan vapaasti vaan. Saallis kiittää kai. Joo, mutta älä tärvele lapsia siellä tai lähipiiri. Että jokaisen kannattaisi vähän katsoa sitä. Onko lähipiirissä lihavia lapsia ja muuta. Sitten kannattaisi ehkä ottaa, no, vähän puheeksi, että onko tämä nyt ihan järkevä. Tai en tiedä, pitäisikö ilmoittaa jo viranomaiselle, jos oikeasti ajattelee jotain pahinta mahdollista. Mutta silloin moni asia on mennyt siinä vaiheessa jo pieleen. Tässä kaikki. Jaetaan.